No huhhuh, nyt on aurinko. Il Beach Deo, parte 2. Normaalisti kun käydään niin tällaisessa paikassa, niin käydään rannalla ja muuta, mutta mehän pistetään YouTubeen videoita. No nyt on italialainen aamupala, ei kun välipala, ei kun joku ruoka. Tossa on kolmioleipää suoraan marketista, tässä. Ja tossa on mozzarellaa, koko köntti. Markku, miten me vedetään sen? Käsin. Puoliks vaan? Jytkis. No nyt on hyvät tarjoukset. Missä nyt ollaan? Pisassa. Noin. Mennään kattoo, onko torni kallella. Ai että. Pizzaa Pisassa. Sulla jännää pizzaa. Pizza napoletana. Chin chin. No nyt on Pisa ja jäätelö. Toisinaan pestään vaatteita, toisinaan pestään autoja. Ja nyt pestään autoja. Ja meillä on semmonen 10 pulloa. Ollaan vahingossa ostettu väärää vettä, niin meillä on tätä niinku mineraalivettä. Niin tällä sitten ruvetaan tätä autoa pesemään. Noin. Lähtee muta pois, likaa pois. Hyvästi. Ja saman aikaan nämä mineraalit, niin ne on hyväksi. Kato, ne palauttaa niin kun suoloja puuttuu monesti, niin sitten tää mineraalivesi monesti auttaa siihen. Italia! Italia! Mi scusi! Operaatio Vatikaani lähenee loppuaan, mutta pysy kanavalla, sillä luvassa on vielä mahtavia elämyksiä ja paluumatkan tunnelmia, johon tuli pieniä, sanoisinko, mutkia matkaan. Stay tuned. Peace out. Nyt se oikeesti retari. Mitä? Oliko hyvä väliä? Oli, nyt oli hyvä veto.